Moi, mä oon Niko ja tänään todellakin mennään epämukavuusalueelle, eli ollaan täällä Liedon urheilukentällä vuorossa sprinttitreeniä, joka tarkoittaa mulla kyllä semmoista epämukavuusaluetta, eli pysykää mukana, GoPro päässä mennään, tästä tulee hauskaa. Ensimmäisen sprinttitreeniin taas pitkästä aikaa sprintin puolella ja kuten tiedetään, se ei ehkä ole ihan se omin vahvuusalue, mutta sen takia tätä tehdään. Ensimmäisessä katsoin, että pitää lähteä tuon ensimmäisen risteyksen kohdalta tänne niin kuin iso rakennusta kohti, mikä näkyy tuossa oikealla, se on vissiin toi K-Marketti vai mikä lienee onkaan. Ja rastihan on helppo, eli tässä ei tarvi lukea muuta kuin päätyy tonne oikealle tielle, niin sitten löytää ton ykkösen kyllä aivan varmasti, eli mukava aloitus, mutta siinä samalla koitin katsoa sitten tota kakkosrastia. Itse en kyllä löydä kakkoselle muuta kuin suoran valinnan. Niin suora valinnan, niinhän mä sanoin. Ja aluksi en nähnyt siinä kakkosvälillä muita vaihtoehtoja kuin ton niin vähän niin kuin kolmosrastin kautta menevän reitin valinnan. Mut sit mä löysin ton. Hei, on siinä sittenkin reitti olemassa. Vähän niin kuin S-mutka reitin valinnan, että menee ensin tästä vasemmalta ja sitten sen jälkeen tosta aidanraosta. Ja sen valinnan mä sitten tässä päätin ottaakin, että se näytti siinä kohtaa ihan hyvältä idealta kuitenkin. Maasto hieman liukas oli, että toi jäinen asfaltti on aina yhtä mukava. Teemu lähti sinne vasemmalle ja mentiin sitten Makonkaa tästä oikealta. Et siinä oikeastaan oli aika selkeä, että kumpaan, niin kuin tässä reitin valinnassa mun mielestä oli aika selkeä lähteä tänne oikealle, mutta ei toi vasenkaan huono varmasti ole, koska siinä voi niin kuin nähdä jo kolmosrasti etukäteen, niin sitten tietää suoraan, että missä se on. Mutta tästä raosta sitten ja rakennuksen jälkeen pitää mennä vasemmalle, mutta vasta niin kuin aidan kylkeä pitkin. Toki toi taitaa olla yksiväkäinen tuossa aidassa, että siitä periaatteessa saisi mennä yli. Mä en tiedä, oliko siihen tässä harjoituksessa merkitty tonttia, kun tässä harjoituksessa oli ideana, että tuossa oli merkitty paljon tontteja noihin niin kuin ruohoalueisiin, että niitä ei saanut käyttää. No sitten kolmoselle mun mielestä on tosi selkeä, että ei lähde tekemään tota siksakkia, eli kiertää tosta oikealta, niin sitten on varmasti lyhin matka. Eli tässä se on toi lumikasa, mikä tuossa näkyy nyt, minkä oikealta puolelta pitää sitten mennä. Lyhyt väli. Suht helppo ja mukava. Aika mukavaa tämmöistä sprinttiä tai ainakin ollut tähän mennessä, ei mitään liian vaikeata tämmöiselle harvakseltaan sprinttiä harrastavalle. Seuraava väli on hieman ehkä hankalampi katsoa, että mistä kannattaa mennä ja Mako päätti ottaa tuolta oikealta. Mä lähdin sitten vasemmalle. Teemu lähti mukaan ja tää on huonompi, niin pitää mennä kovempaa. Tuotteisiin siinä, että tää on huonompi reitin valinta, mutta ehkä se ei välttämättä sit loppujen lopuksi ollutkaan, koska mä siis katoin aluksi, että sieltä pääsisi tosta suoraan tonne neloselle, mutta ei sieltä päässyt, eli siitä joutuu tulemaan tohon samaan risteykseen. Samaan risteykseen, mihin me mennään nytten, eli katoin siinä kohtaa juostessa vielä, että tuolta niinku pääsisi läpi, mutta eihän siitä pääse. Ja siinä se Mako tulikin samoihin sitten. Ja ei ole aurattu, niin ehkä sitten ei halua mennä. Ei ole aurattu, ja se on merkitty tontilla, eli siitä ei edes saisi mennä. No sitten tästä vasemmalta kun tullaan, niin sitten pitää mennä tosta noin portaat ylös. Ja sitten sen jälkeen se rastin löytäminen pitäisi olla aika helppoa. Kunhan pitää silmät auki. No siellähän se on. Ja sitten pitäisi päätyä tuohon oikeeseen, tai tosta niinku tuohon vasemmalle, mutta mä katoin, että tosta oikealta pääsis tästä. Sitten mä katoin, että hetkinen, eikö tosta sittenkään pääse ja tajusin, että täytyykin muuten mennä tosta raosta. Ei! Tajusin vaan liian myöhään, että se oli se rako. No siinä sitten Teemu ja Mako pääsi sopivasti keulille. Sprintissä kyllä tulee helposti tämmönen virhe, että oma sprinttiymmärrys on kyllä se, että pitäisi valita se helppo reitin valinta, jos ei ole varma, että onko joku reitin valinta sekunnin
nopeampi tai hitaampi, niin pitäisi aina valita se helppo reitin valinta, koska silloin pystyy vähän myös juoksemaan kovempaa. Ai, mä katsoin sen aukon väärin. No sitten seuraavaan vetosessioon. Heti tähän alkuun kattelin tuota kutosrastia, mutta sitten tajusin, että jaa. Ai niin, vittu oli näköjään eteenpäin. Mä katsoin kutosta. Tässä oli pari tämmöistä lyhyttä väliä, mutta käytännössä tarkoittaa, että pystyy niinku melkein näkemään sen rastikohteen, ettei tarvitse lukea oikein mitään sieltä väleistä. Se jos katsoo vaan tuon seuraavan sisäpihan, niin sitten näkeekin ton keinun siellä edessä, että okei, mennäänpä sitä keinua kohti, niin tullaan sitten rastille. Eli sprintissä just tämmöistä niinku pelkistämistä olisi hyvä harjoitella. Et esimerkiksi tässä seiskavälillä niin ei tarvitse oikeasti tehdä mitään muuta kuin katsoa tämän rakennuksen kylki, seurata sitä ja sitten kääntyy oikealle. Mitään muita asioita ei tarvitse lukea, vain oleelliset asiat. Niin semmosia juttuja näissä niinku sprinttiharjoituksissa pitäisi itsellä just pitää mielessä, se pelkistäminen, että sen oppisi silleen hyväksi. Mutta kasirasti tässä ehkä hankalin väli jopa tähän mennessä. Tuolla näkyy ihan tuossa karttapalan vasemmassa reunassa näkyy noi tien ylitykset. Sieltähän pääsis kiertämään jotakin kautta tuonne rastille. Oikealta menisi myös kierto, mutta se on aika pitkä kierto, että se ei välttämättä ole mitenkään hirveän hyvä. Se ei edes näy tuossa karttapalassa tällä hetkellä. Sitten suoraan, jos menee, niin siinä tulee tommonen siksakki-kierto. Mutta se nyt pitäisi olla tässä ihan hyvä reitinvalinta kuitenkin, tää suoraviivainen. Ja tässä pystyy niinku, nyt jo, tai tuosta aika kaukaa pystyy näkemään ton rakennuksen, minkä vieressä se rasti on, eli se paikka tässä kohtaa on jo tiedossa. Sitten vaan pitää selvittää, mistä sinne pääsee kiertämään. Ja tässähän oli tää pieni rako, ja sitten lähdetään kiertämään tuolta oikealta. Koska toi oli merkattu kielletyksi toi vasen kierto, niin oikealta sitten. Seuraava rakennus edessä. Ja se vaan tähtäimeen ja sitten sen vierestä pitäisi mennä tommonen pieni väylä. Eli tästä. Sitten tossa tosiaan katsoin, että rasti on siellä. Rupesin katsoa sitä 9-väliä, että mistä se nyt oikein sit pitäisi mennä, koska sekään ei ollut ehkä ihan se kaikista selkein homma. Tää hyylin sitä tässä oikeastaan tämän koko matkan tänne kasille asti. Mutta ei mulla silti tässä kohtaa se ollut vielä ollenkaan selville, että mistä se kannattaisi mennä. Siinäkin olisi ollut vasen kierto, mutta se tulee aika paljon takakautta, jos menee sieltä asti. Et ehkä kuitenkin tästä näin, kun lähtee suoraan oikealle, niin siitä pääsee tonne avoimelle sisäpihalle tai tonne parkkipaikalle, niin se kannattaa mennä sitten täältä, mihin Mako lähti. Mut siinä kyllä kesti kyllä kauan katsoa, että mistä pitäisi mennä. Mutta täältä oli ihan jees. Varsinkin kun tämähän aukeaa tää avoin, niin tässä on tosi helppo heti katsoa, että mihin väliin pitää juosta. Niin se nyt on sitten sen jälkeen enää pelkkää juoksua oikeastaan tuonne maaliin asti tässä kohtaa. Ja tässä nyt Mako jälkeenpäin vähän selittikin, että hän meni nyt tosta tontin vihreän läpi periaatteessa, hylsy siis. Mutta eihän se oikeasti olisi kesällä koskaan tonttivihreällä merkitty, mutta jos nyt tarkkoja ollaan, niin kai se teknisesti ottaen on hylsy. No sitten mä katsoin itse tuossa samalla vähän, että millaisella rykäisyllä lähtee tonne maalia kohti, niin kyllähän se tossa kannattaa jatkaa samaan suuntaan, mistä on tullut siihen rastille, eli kiertää sitten vasemman kautta. Varmaan ei matkaero hirveästi, mutta ei tossa nyt takaisinpäin kannata kääntyä. Ja sieltä syöksytään kohti maalia. Noin. Sitten toisen vedon jälkeen kolmanteen. Toka vetohan periaatteessa meni ihan okosti. Toki ne reitinvalintavälit ehkä oli pikkasen itse hukassa siinä, mutta katsotaan miten tää seuraava lähtee sitten. Kymppirasti taas, eli tää eka tässä niin tosi helppo. Ensimmäinen rakennuksen kylki haltuu ja sitten sieltä vaan rasti. No sitten toi 11 väli, mikä nyt ei ihan vielä näy, niin se on ehkä pikkusen kinkkisempi, koska siinä tulee ehkä suurin syy, mikä niin kuin mua ärsyttää niin kuin sprinttisuunnistuksessa. Mä en niin kuin nähnyt yksinkertaisesti, että onko tuolla rastin
ihan tuossa vieressä toi rako, että miltä puolelta sinne pääsee, jos pääsee, vai pitäisikö kiertää. Periaatteessa olisi pitänyt kiertää vaan tuolta oikealta suoraan, koska sitten olisi vaan voinut luukuttaa täysillä sieltä, niin ihan sama onko missään rakoja. Häviit 50 sekkaa siinä, mutta ei tarvitse arpoa sitä, että onko siellä rako vai ei, kun tässä nyt tuli vähän arvottua. Ja jos tässä nyt kävisi niin, että siellä ei ole rakoa, niin pitäisi kiertää tuolta vasemmalta puolelta tuo rakennus. Ihan mahdollinen sekin on, eikä siinä mitään, mutta joskus se riski on riski tässä näin. Ja tällä kertaa se rako löytyy täältä. Mutta välillä se on vähän semmoinen just hankala. Se on niin kapea kuitenkin siinä kartalle, että sitten miettii, että kummalla puolella se rako niin kuin siinä nyt sitten on, että pääseekö vai eikö pääse. Mutta tultiin rastille varsin kivasti. 12 väli on myös semmoinen, että tuolta oikealta menisi jonkinlainen reitin valinta. Sitten tuosta aika keskeltä, jos miettii, niin pitää kiertää kuitenkin tuolta vasemmalta. Eli sitten se on niin kuin loppujen lopuksi vasen tai oikea kierto. Ja itse löysin ekana tämän vasemman kierron. En mä löytänyt tuota oikeat kiertoa tuossa suunnistaisi ollenkaan. Et vasemman löysin, niin sitä lähdettiin toteuttaa sitten. Ja tässä oli ihan selkeä homma. Että mä katsoin vielä, että pääseekö tästä ekasta välistä, mutta eihän siitä päässä. Eli piti kiertää tuolta toisen tämän autotallikatoksen takaa sitten. Siihen pikku jarrutukset kulmiin, ettei nyt ruveta ottaa mitään liukastumisriskejä tässä. Ja sitten mentiin tätä aidan viertä. Tossahan olisi voinut myös oikasta ton parkkiksen läpi, mutta tavallaan toi rastihan on merkitty tonttivihreällä, niin sinnehän ei periaatteessa saisi mennä. Eli ei sinne kyllä tältäkään puolelta periaatteessa saisi mennä, niin ehkä sitten tavallaan näillä säännöillä, mitä tässä mennään, niin ehkä tämä nyt oli sitten niinku parempi näin. Vaikka tietysti siinä olisi pystynyt vetämään sitä lyhintä kohti suoraa reittiä. 13 rastille ei ole mitään reitin valintoja. Eli tämä on niinku tämmöinen välirastiväli, missä oikeastaan kannattaisi katsoa, että mistä sitten toi seuraava väli pitäisi mennä, koska tämä on selkeä ja helppo. Tässä tietysti, jos pystyisi jatkaa suoraan, niin se voisi olla hyvä, mutta mä en löytänyt sieltä mitään järkevää valintaa. Päätin lähteä suoraan takaisin. Eli käyttää samaa aidan viertämistä ollaan jo kerran menty. Eli jos tuolla oikealla puolella, mihin Makolahti oikea reitin valintaa muuten toteuttaa, niin jos siellä olisi joku noista aidoista auki, niin se voisi olla itse asiassa nopeampi reitin valinta. Mutta nyt kun siellä ei ole yhtäkään tuommoista aidan väliä auki, niin sitten sieltä joutuu kiertämään tuolta tosi paljon oikealta. Ja siihen tulee vähän semmoista mutkittelua, että tässä vasemmalla reitin valinnalle ei oikeastaan tuu mutkittelua juurikaan, että tässä pystyy vetämään aika suoraa tästä näin, niin se helpottaa tässä aika paljon. Tässä niin pystyy katsoa tuonne aika pitkälle jo, että missä toi menee toi rakennuksen pääty, minkä jälkeen sitten tapahtuu käännös. Mulla meinasi silti tulla tässä jotenkin semmoinen ehkä etäisyyden arviointi ongelma, ettei oikein pystynyt sanoa tässä näin, että hetkonen, että tullaanko me nyt siihen. Sitten mä katsoin, että joo, tullaan. Ja tässä kohtaa, jos katsoo missä päin Mako menee, niin se on just sillä lailla, että se olisi ollut itse asiassa melkein samaan aikaan, mutta nythän joutuu sitten vielä lähteä tuonne pikku kierrolle tuolta noin, mutta se on hyvä, että tuli noitakin reitinvalintoja sitten testattu, että mikä oli missäkin kohtaa nopein. Noin. Sitten vielä viimeistä vetoa tässä kohtaa. Ja 14 ensimmäinen. Mä löysin taas ekana oikean reitin valinnan. Näyttää selkeältä, eli tämmöiselle yksinkertaiselle sprinttisuunnistajalle näyttää siis todella hyvältä valinnalta. Eli lähdin sitten sinne Teemun kanssa ja Mako lähti sitten vasemmalta. Sekin on itse asiassa aika selkeä reitin valinta. Ja vaikea itse asiassa tässä niin ihan suoraan sanoa, että kumpi nyt on sitten nopeampi vai hitaampi. Et mun mielestä tässä näyttää niin kuin mun silmään siltä, että molemmat on ihan hyviä. Täältä tietysti itse lähti aika vauhdikkaasti hakemaan, koska siinähän tulee aina semmoinen pieni fiilis, että kumpikohan reitinvalinta on parempi, että vedetään nyt kovaa sitten ja siinä pikku koiran väistötemppuja. Sitten alkoikin olemaan semmoinen tieto jo siitä, että tuossa rastillahan me ollaan käyty jo siinä ekassa vedossa ja muutenkin toi rastin löytäminen tässä kohtaa ei ole se
niin kuin hankala homma. Ja nyt kun itse asiassa katsoo tossa, niin mako on itse asiassa suurin piirtein yhtä. Me ollaan ehkä ihan vähän sen lähempänä, koska tossa on toi yksi kulma vielä makolla kierrettävänä, mutta ihan hirveästi ei ero ehkä. Me ollaan ehkä juostu vaan sitten pikkasen kovempaa mahdollisesti. Mutta sitten rasti siitä haltuun noin ja sitten takaisin. Tossakin olisi ollut vasen kierto, mutta mä en nyt sitä laittanut tähän näkyviin. Se oli aika paljonkin pidempi loppujen lopuksi. Niin reitin valintana tää oikea kierto nyt sitten tässä. Ja aika selkeä. Eli tää oli niin kuin omalle sprinttitaidolle hyvinkin sopiva rastiväli tässä kohtaa, että seurailet vähän polkuja tässä näin, tai siis teitä, kävelyteitä tässä näin seuraat ja sitten tulee toi tunneli tuolla matkan varrella, alikulku. Ja sitten senkin jälkeen on semmoinen tilanne, että ei oikeastaan voi kääntyä niin kuin väärään suuntaan. Eli just semmoinen rastiväli, mikä sopii itselle aika hyvin. Et pystyy ottaa niin kuin fysiikkaa, treeniä sitten tähän loppuosioon ihan hyvin. Pikkusen oli kyllä jäinen toi pohja, mutta kyllä se nastari siinä jonkin verran piti kuitenkin. Sitten alikulku. Käytännössä tässä kohtaa, kun rastinotto oli jo täysin selvillä, niin kannattaisi katsoa toi 15-16 väli, koska siinähän on 2 reitinvalintaa. Ehkä sprintissä ei useinkaan tuu tuommoista tilannetta, missä pitäisi käyriä lukea, että kumpi reitinvalinta on parempi, mutta tuossa 15-16, jos lähtee vasemmalta, niin sitten pitää nousta ylös ja sitten mennä alas. Sitten taas jos menee tästä niin kuin palaa takaisinpäin alas tänne Loiva alamäki ensin, niin siitä tulee kans nousu kyllä rastille. Mutta mun oma tulkinta tässä on kuitenkin se, että tämä reitinvalinta on jossain määrin parempi. Mutta vaikea sanoa. Ainakin tälleen nyt talvella sen pystyy sanoa, että oli parempi, koska toi mäki oli tosi liukas, eli sitä kun juoksee tuolta ylhäältä alas, niin sit se on tosi liukas. Niin siinä joutuu jarruttelemaan, niin kuin tuossa nähdään toi vastaan tuleva suunnistaja joutuu vähän jarruttelemaan tuossa alamäessä. Niin tässä kohtaa ainakin toi oikea kierto oli hyvä. Sitten ei muuta kuin maalia kohti ja siinä oli 4 vetotreeniä. Tosi mukava sprintti, ei voi muuta sanoa. Ja Demo! Eli se oli erittäin hauska reeni. Pikkasen säytettiin pari vikaa, vetoo myös tehoja irti. Ja nythän me sitten ennen päivän toista treeniä, joka tässä on myöskin tulossa, niin me lähdemme nyt kaupan kautta, tehdään pikkusen ruokaa ja sitten palataan astialle seuraavaan treeniin. Iltapäivän treenissähän teemana on tämmöiset vähän erilaiset tekniikkaharjoitukset ja ehkä jotain väylää tai jotain, mutta se nähdään seuraavaksi, koetetaan siellä olla tarkkoina. Toivotaan, että oma sisäinen GPS toimii paremmin kuin tämä. Että ei vaan sitten näytä tämmöstä armata palkkia siinä kohtaa, että sitten päästään pitämään hauskaa väyläsuunnistuksella, eli K-pisteeltä lähdemme liikkeelle ja tarkoitus olisi saada tää koko väylä mentyä niin, että pysytään siinä väylällä. Nyt tultiin tähän ensimmäisen rakennuksen vierelle ja meidän pitää mennä tähän avokalliolle tästä jotenkin. Sitten tänne. Onks toi, mikä tuolla näkyy toi rakennuksen pääty, niin toi rakennuksen pääty, mihin pitää mennä? Mä uskon, että on.
Näin mä uskoisin. Eli sitten me käännetään tästä. Ja sitten tätä pitkin. Rakennuksen takaa sitten taas vasemmalle. Onkin muuten aika liukas tää reuna tässä. Mahtaako tää nastari niinku pitää? Pidetään vaan tää kartta oikein päin, niin hyvä tulee. Jyrkänne polku käänty tää. Tässä menee pienen matkaa toi tie itse asiassa. Ja sitä voi käyttää seuraava risteys ja tunneli on itse asiassa tosi selkeä. Tässä voi rytmittää. Okei. Tunneli läpäisty. Risteysvasuri. Eli tämä. Mut sitten tässä tapahtuu jotain. Kun tulee tää onkin hämyt tilanne. Koska tässä mun täytyy sanoa, että tää näyttää nyt todella väärältä, mutta tuommoista aitaa ei siis, en tiedä. Ei näyttää mun mielestä siltä, että pitäis mennä tosta noin. Ei kai. Me nyt siitä mennä. Ai ei näytä. Siis ei se täsmännyt. Siis tässä näin, niin tää meni väärin jotenkin tässä kohtaa. Koska tossa noin ensinnäkin, tossa oli 2 tietä, iso tie ja toi juttu, niin se ei enää tässä. Tää on vähän hassu kyllä, koska Mä en osannut tulkita ainakaan, että mikä tää niinku on. Ja mä yritin vaan tätä risteystä nähdä, mutta oliko se niin lähellä sitten, että... siis se on toi risteys mun mielestä. Koska... Mut tätä niinku aitaa ei varsinaisesti oo merkattu. Ja noissa ei oo mitään tuollaista pientä rakennelmaa Okei. näissä. Mistä se pitäisi olla? Pitäisikö se olla tossa välissä? Hei, on, juu, eiks kato... No mut ei se täsmännyt. Ai tää vai?
Me lähdetään tästä. Niin. Ja nyt me mennään yhdessä. Tää on paljon, Ei tästä tuu mitään muutenkaan. paljon mukavampi mennä. Alku meni ihan jees. Niin meni. Se oli itse asiassa ihan yllättävän jees, mutta nyt Okei, taas päädytty on pitkulainen talo. kyllä. Alright. Tää on vähän liian vaikee meille. No pikkäsen. Toi kohta nimenomaan. Ei ennen sitä oli ihan fine. Joo. Se on totta, että yksi tommonen kohta, mistä ei ihan just, kun siinä ei tossa ei tiedä, että siinä on 2 tommoista välikkää. Noniin, selvä. Vasemmalta puolelta. Sen, joo. Kyllä. Tässä menee joku pikkupolku. Mutta tää seuraava keltainen talo, niin sen kierto. Eihän tossa muuta tarvi lukea kuin, että kierretään tää rakennus. No joo, niin pitää. Sitten tästä kulmasta seuraavan rakennuksen kylkeen. Siinä on se rako, Mut seuraava kylki näkyy. Kerrostalon kylki. Kyllä. Kerrostalon kylki haltuu. Sitten sen jälkeen... Kyllä. Siinä ei tietysti muuta kuin tän talon jälkeen. Se on vasuri. Sitten pitäisi olla pensasaitaa. Joo. Eli me mennään niiden viertä. Nyt mennään pensasaidan viertä tässä. Sitten kyllä. Nähdään kaukaa jo rakennus, minkä kylkien pitää mennä. Tästä on tarkoitus juosta jostain niinku keltaisesta. Tuosta lumikasasta. Mut ehkä se aita loppuu siinä. Eli just siitä. Juu. Sitten tohon katosväliin siitä. Juu. Ja nyt taas roskisten vierestä sit tosta pensaksen vasemmat puolet. Juu. Se on totta. Tonttirakona merkattu. Siitä välistä. Kerrostalon perältä. Sitten 90 melkein. Tästähän semmonen kaarto. Niin menee, siinä on ylitys merkattu.
Sitten on toi rakennus hetken aikaa näkyvissä. Eli toi koulu, yli. Hetken aikaa koulun näkyvissä. Se on toi kulma. Sitten ei näy rakennuksia, mutta näkyy aita. Aidan pää. Ja se aita muuten tee muun toi vasempi aita tossa noin. Ja nyt pitänyt tota pihaa pitkin. Eli tätä... Ei niin. Ei niin, eli toi aita on vaan näkyvissä. Sitten se kaartaa. Sitten se menee tohon mihin me oon edetty muutenkin mentiin. Kyllä. Juuri niin. Tästä se niin varmaan. Kulma, juu. Roskis. Sitten on katos. Kyllä. Siinä on ihan pienesti toi ja rakennus tossa Missä? näkyvissä. Aa, Se on on toi. kyllä. Eli mennään ton rakennuksen vierestä. Sitten siellä on se tonttirako. Se on seuraava ennakkopiste. Testetään. Ei. Sitten tossa kohtaa meillä ei ole vielä edes karttaa näkyvissä. Toinen tumma vihreä. Joo. Tonttirako, selvä. No tää rakennus heti oikein, sit pystyy vihreät vasemmalle. Kautta rakennuksen kulmalta. Ton kierto. Sitten tulee jotain pallureita ja se marastus. Juu. Siis rakennuksen väliin. Kyllä. No me mentiin tästä. Aamupäivällä mentiin tästä näin. Sitten koitetaan hakea toi kulma sen jälkeen näköpiiriin. Joo, tossa. On toi. Sitten ylitykseen. Tää on suojatie. Sen jälkeen on aita. Näkyy. Aita. Sitten on aika tyhjää hetken aikaa. Pitää seuraa asfalttia. Kohdistus. Tuommoisen kulman mukaan. Eli tämän mukaan. Kohti metsäaluetta, jossa pitäisi olla vastapalikka. Tästä. Kyllä. Siellä on roskis yksi merkattu. Joo. Voi mennä oikealta puolelta. Kyllä, se on ventpäri. Sitten Tuohon väliin vaan. väliin, kyllä. Mut se on tää toinen kulma. Ei tää eka kulma. Ei. Tuo on tämä. Siinä oli pieni rako siinä aidassa. Sitten
Tää Pystyvihreä tai tummanvihreä aidan kohdalla surmaa. sen jälkeen. Sitten on oletettu suojatie. Jep. Sitten pitää mennä taas aidan viertä. Tämä aito. Sitten sen jälkeen käärtyy 90 oikein. Kyllä, tää tie menee silleen kun tää aita loppuu. Vai? Se on tämä muuten. Kyllä, koska ei tää voi noin pitkälle mennä. Kuusiaita. Pikkurako pitäis olla tossa. Kulmamökki. Joo, sit on suora. Pitää vaan katsoa mistä käännytään. Puska, joo, tiheä puska. Eli nää puut loppuu. Mutta mä taas eksytin niistä niin. Ei oo puskaa. Se risteys on niin. Risteys on. Joo, puskaa ei oo enää. Joo. Se oli huono attack pointti, kun sitä ei ole. Tässä on ihan luonnonmukainen kaarre. Suojatie. Toinen suojatie. Niin on. Se on tätä reunaa. Kopin takaa. Juu. Näkyy toi rakennuksen pääty, sit sen jälkeen vasuri. Kyllä. Mut siinä on toi tonttipuska. Parkkipaikka. Jonka jälkeen aita ja oikein. Aita näkyy. Totta. Siinä menee polku. Kyllä. Näkyy. Aita näkyy. Joo, se pitää katsoa. Sitten sen jälkeen pitäisi toi T-puskalla nähdä. Siellä on varmaan teetä. T-puska. T-push! Ok. Puskaa päästyy 3. Tää on aika hauskaakin, kun vähän pääsi tähän käsiksi. Ja kahdesta on paljon kivempaa. Okei, T-puska. Se on varmaan tämä. Se on oltava tämä. Siinä ei paljon puskaa vaan oo. Rakennusta ei oo merkattu. Eli meidän täytyy luottaa, että se on tämä. Sitten tossa on noita puita hirveesti. Juu.
Tästä on toi aita. Mut tästä voi mennä tähänkin. Joo, sit on seuraava aidan kulma. Joo. Joo, tää on pieni. No juu. Sitä ei vaan näytä kunnolla. Päädys pitäis olla aita, se on toi missä ei ole lehtiä. Joo. Rakennus ei ole merkattu, mutta siinä pitäis mennä toi kävelytie. Tai pyörätie. Siinä oli autot ja sit se pyörätie tosta. Tommonen vähän hämmentävä. Joo, koitetaan nähdä se aita mahdollisimman kaukaa. Tätä voi seuraa. Ojan yli pitää nyt päästä. Olisiko tästä? Se voi olla kans tästä jostain. Tontti muuten menee tossa. Se on se kulma. Aita, no niin nyt tuli aita, hyvä. Sitten seuraavan välikkö, juu. Aita välikkö. Oikealle. Ja eka takaa. No joo, tän puskon jälkeen juu. Eli joo. Koivurivi. Pieni juu. Pieni polku. Siinä on toi mutka. Juu. Kyllä. Tässä oli terävä kulma sitten. Joo, rakennuksen jälkeen tulee taas tuommoinen pikku polku.
Puska. Puska. Joo. Puurivi. Suojatie. Joo. Siinä ei oikein oo mitään, mitä vois mennä väärin. Nytkin on mennyt 40 minuuttia. Niin. Teelle. Tee. Sen jälkeen vasta. Tossa on selkeä kuusi aita. Kulmaa vasen jyrkkä. Kyllä. Teitä pitkin. Vasen ja sit oikein. Joo. Tai oikein. Se on toi pelastustie mökki. Kierto rakennuksen. Joo. Varaston vierestä ja sitten ei niin. Tää on ihan hyvä kartan suuntausharjoitus oikeinpäin ja myöskin niinku yhden kohteen varassa, jos valitset väärän kohteen, niin sit voi mennä pieleen. Mutta ensimmäinen sprintti, tämmönen korridor, mitä ollaan koskaan vedetty. Niin, kyllä. Et sitten, niin opit on just se, että jos on vähän epämääräinen kohta, niin se on vaan tärkeä ottaa huolella, koska me jäätiin siihen samaan kohtaan molemmat. Että oltiin väärässä välissä. Sen jälkeenhän mikään ei täsmää. Eikä sitä saa täsmäämään. Ei, mutta se on niin takaisin ja mä en siltikään ymmärtänyt sitä. Varsinkin pitää tulla takaisin. No se täsmäs mulla liian kauan. Ei se nyt oikeesti täsmännyt, mutta... Mä tajusin sen jo siinä kohtaa, kun mä menin sinne ekan kerran, että ei voi olla tämä. Niin. Siinä oli se epämääräinen semmonen... Siinä oli... Sitä,
Niinku minä kulkuretkellä. Kun siinä oli sitä aitaa ja muuta semmoista, mikä hämäs, niin se oli ihan semmoinen. Nyt taas talojen välin jälkeen Masuriin. Kyllä. Loppu tässä nyt oli aika selkeä. Hienoa, ettei oo jyrkäntein merkattu tähän. Nice. Noin, siitä lähdettiin päivän viimeiseen sprinttirutistukseen, eli käytävä suunnistuksen jälkeen vielä muutama rastiväli tarkoitus vetää tehokkaasti ja aina oli tarkoitus lukea ensin se väli, mitä juostaan ja sitten lukea seuraava väli etukäteen mahdollisimman tarkasti. Eli tässä kohtaa mä olin jo mieleeni painanut, missä tää ykkösrasti on ja lukenut myös kakkosvälin, eli mä tiesin tässä kohtaa jo, että mä oon menossa tonne vasemmalta puolelta näitä rakennuksia. Ja myös tää kartta, mikä mulla on tässä karttapalassa näkyvissä, niin joka toinen rastiväli viiva ei näy, koska se oli toisella puolella karttaa, eli kääntökartasta näkyy aina seuraavan rastiväliviiva. Tässä kohtaa oli kakkosväli luettu, tiesi, että tästä rakennuksen vierestä sinne mennään, ja luin sitten kolmosväliä tässä kohtaa. Tiesin, että toi aita, mikä tuolla näkyy, niin sen takana se rasti pitäisi sitten olla. Ja sehän on tommonen portaikko vielä tarkemmin sanottuna. Eli siitä pikku kyykky noin. Kolmosrastille ei muuta kuin toi rakennuksen reuna haltuun, mahdollisimman kaukaa näköyhteys siihen. Ja kierto oikealta puolelta oli se, miten mä olisin ajatellut. No sitten tässä kohtaa oli jo nelosväliä tarkoitus lukea. Katoin, että siitä pitäisi mennä ton bensasaidan välistä. Ja sitten sen jälkeen tähystää se seuraava rakennuksen pääty. Tässä vaan kävi niin, että tässä oli nyt se bensasaidan väli eikä tässä. Eli mä menin tosta väärästä kohdasta, eli käytännössä hylsy. Mutta olinhan mä sen mieleeni painanut, että piti mennä bensasaidan välistä, mutta väärästä välistä tuli. Se oli hylsy. Joo, siinä kohtaa myös huomasin sen, että se oli hylsy. No vitosvälin olin kattonut, että mennään tuolta vasemmalta. Sen olisi voinut mennä oikealta yhtä hyvin, mutta mä olin niin kuitenkin ekana kattonut sen vasemman reitin valinnan, niin tällä kertaa lähdettiin nyt suorittaa sitä sitten. Varmastikaan sille ei tässä hirveästi loppujen lopuksi väliä ole. Molemmissa niissä tulee vähän lunta ja jotain pientä kiertoa. Tämä on itse asiassa aika suoraviivainen reitinvalinta verrattuna siihen oikeaan reitinvalintaan. Tässä ehkä tämä portaikko oli vaan vähän liukas, mutta kovalla vauhdilla siitä pääsee aika helpostikin eteenpäin. Ja sitten tässä on helppo seurata tätä rakennuksen reunaa ja toi mäkimuoto tai toi kallio
jyrkänne pitäisi tulla ihan hetken päästä näkyviin. Ja sieltä se näkyykin. Kutosrasti oli sitten semmonen, että mun mielestä reitin valinta oli aika selkeä, että menee oikealta puolelta. Tossahan olisi vasen kiertokin olemassa, mutta kyllä tää lyhin on varmastikin tää suoraviivainen tässä näin. Eli tosta edessä näkyvä rakennuksen pääty, niin sen vierestä kohti jyrkännettä, jonka jälkeen sitten mäen päälle nousu. Tossahan olisi periaatteessa voinut nousta niinku tosta vasemmastakin reunasta ylös, mutta jotenkin se näytti tälleen talvisesti sen verran liukkaalta, että tuntui jotenkin paremmalta edeltä mennä täältä takakautta tässä kohtaa. Koska täältä nyt varmasti ainakin pääsee sitten. Eli tällä korkeudella kun vaan pysytellään ja kierretään tätä, niin pitäisi rasti tulee. Sieltähän se tuleekin. Mutta siinä kävi semmonen homma, että jäi tuulihousut kiinni yhteen kepin nokkaa siinä sitten. Niin se on aina mukava vähän talvella ottaa vähän tuntumaa tuohon maastoon myös. Noin päästiin sitten rastille ja päätin mennä tosta kierron kautta maaliin, että sen olisi voinut myös mennä suoraan, mutta tää ei ihan hirveästi kyllä kierrä. Ja pääsi ainakin sitten tietä kohti maalia. Oikein hyvät treenit saatiin kyllä tälle päivälle. Joo, siihen pannutin tietenkin aivan huolella. Ei voi mitään. That's life. Ja nyt saadaan Teemu juoksukameriin kameraan täältä. On viimeistä rastia lähestyy. Nopea leima. Ja kohti maalia. Otin myös hylsyn tosta vikasta, mutta sellaista se on. No, tänään on 2 sprinttitreeniä tehty, niin kuin luvattiin, niin epämukavuusalueella mentiin ja siellä myös totta kai huomaa sen, että ei sitä kokemusta tosta oo hirveästi. Et tätäkin voi pikkuhiljaa oppia ja pidetään siinäkin semmonen mukava tekeminen yllä, niin hyvä on, että mehän lähdetään tästä seuraavaksi saunaan. Pistä tykkäys videolle, kanavaa tilaukseen ja nähdään seuraavassa. Morjes!